Jere! Jere! Menee Jere! Paina! Hyvä Jere! Emmi Hautaviita, Sanni Salonen. Tästä matsissa voittaja menee finaaliin Mimosa Jalovia vastaan. Ei nyt mäkään tää varma. Ville Tahvanainen, Mark Sommer. Pöytään kaksi Oliver Söderlund ja Anne Kunnari. Hyvä, yes! Saiko? Mene Jere! Mene! Paina! Rontta! Nyt! Joo. Hei, hyvä Jere! Pöytään kaksi Panu Partanen, Asteri Kiikeli. Pöytään 3 Olli-Matti Niemi, Aldo Virula. Hyvä Jere!
Nyt on hyvä. Nyt on hyvä, Jere. Menee, Jere. Menee. Hyvä, Jere. Hyvä, Isi! Nälkäinen välipala on nyt tarjolla tuolla toisella puolella. Liput sitten punastetaan tältä puolella kassaa, jos ei ole joku. Ja niille tuomareille, jotka ei tuomaroi, niin nyt olisi se ainut hetki sit mennä syömään ja veihin. Hyvä, Janne! Löytää 2 Julia Forteen, Minna Mäkinen. Löytää 3 Janne. Hyvä, Minna! Menee, Jere. Kuppia ja pronaatiota, Jere! Kuppia ja pronaatiota. Pieni kuppi! Löytää 3 Lauri Pasanen, Tero Grönroos. Hyvä Julia! Löytää 2 Hanna Pinomäki, Julia Forten. Tästä kakkospöydän matsissa voittaja menee finaaliin. Hyvä Julia! Essi Heikka, Hanna Korpela. Ja pöytään 3 Into Rieppo, Ihor, Hedrow. Ja pöytään 4 Markus Mikkonen, Max Lämperi, Pelveri. Hyvä, Jere! Menee, Jere. Menee. Hyvä paine! Hyvä! Hyvä. Pöytään 3 Jami Haara Hiltunen, Into Rieppo. Pöydässä 4 semifinaali jatkuu. Noviisi miehet alle 85 kiloa. Hyvä, Jere! Tule! 4 Jenni Tuominen, Anna-Maria Ihana Mäki. Pöydässä 4 voittoa Jenni Tuominen. Ja pöydässä 4 päästään myöskin heti finaalivaiheeseen. Eli annetaan naisille minuutin verran taukoa ja sitten finaali naiset alle 70 kg vasen käsi. Finaalissa ilman tappiota Jenni Tuominen ja vastassa Hanna-Maria Ihana Mäki. Pöytään 4 Santi
Patrick. Pöytään 3, Janne Nieminen, Rami Ahola. Pian vaan. Älä rykäse sitten kun sinä rykäset. Sitten kun se rykäsee, niin rykäset itse heti. No niin, Rampe! Teppo, sitten kun se rykäsee, niin rykäset takaisin. Takaisin! Me Petri! Väännä! Väännä, Teppo! Avaa se ranne! Isabella Väyrynen. Pöytään 2, Vady Tokariev. Isabella toi puoli. Isabella, toinen puoli. Hyvä Joonas. Ottopaikka minne lähdit. Tiukkana vaan. Katse käteen, katot käteen. Hyvä paine ja tarkkana. Pöydän 3 voittaja. Pöydän 3 voittaja. Hyvä on. Hyvä! 4, Juha-Matti Väänänen, Max Merver. Hyvä Teppo! Näin! Täyskontrolli! Hyvä Teppo! Oho! 4, Juha-Matti Väänänen, Max Merver. Hyvä Teppo! Näin! Täyskontrolli! Hyvä Teppo! Kiipe! Hyvä Teppo! Mä olisin aloitus täällä. Ihan eri. Iso keksi. Voisi auki näyttää vaan. Pöydän 3 voittaja, toimittaja pöydän kautta. Pöydän 3 voittaja.
Hyvä Kolja! Koljalla on tosi hyvä. Hyvän näköinen. Nyt on vähän huonompi. Ottaa kiertoa pois. Niin. Pöytä 3. Oliko tää tulee ehkä? Tää oli tuossa... Noviseissa. Niin. Sillä näyttäisi olevan hyvä auto. Korkeampi, etusormi on korkea, mulla on korkeus. Tosi hyvä auto. Nyt me ei anna sitä. Vieläkin on korkeampi. Nois. Pöytään 2, Jussi Korkalo, Tiitus Paavo. Kaikki käynnissä. Eli ei tarvitse. Siellä on! Hyvä Ian!
kautta. Virhe tuli. Kolja sai hyvin, mutta se tuli varmaan toiselle. Meni. Se oli hyvä rykkäys, mutta mä en tiedä mitä tapahtui. Pöytä 2, Alexander Medvedev, Markus Kämärä. Remmeille meni. Joo. Uskon Koljaa tukee. Se sai hyvänsä. Mitä? Mitä se hakee? Vai sille jotakin tulee verta kädestä? Joo. Varmaan kiinne. Tuli joku haava. Joo. Pöytään 3, Mikko Huck, Joni Tuuloa. Pöytään 2, Mark Sommer, Arttu Aleksi Savolainen. Hyvä Kolja! Ei, en mä tiedä. Ei. En tiedä mitä tapahtui. Tuliko kyynärpäävirhe? Ei. Oli nuo tuomarit teessä, niin. Joo. Kyllä on pitkä. Nyt on pitkissä kantimissa. Jos se tulee, niin jo. Nyt se meni. Mä en tiedä. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Ei. Joo, 2 virhe. Mä oon päässä. Mene sinne huuhkiin. Sinne. Mä oon päässä. Mä oon suurilla, tää on niin tyhmä tää käsi. Se on mullakin tuolla suurin ranne tuonne. Siis se piettää, jos mä saan sen. Se piettää. Mutta kyllä ne ei vittu kou... Oo. Ei tää oo päässä. Niin, se on sinne. Se pronaatiopettaja. Ja Maria voittoon, Niko Eka. Mä yleisesti, kun se jää suoraan, niin mä löysän näin ja lähden kokeilemaan siinä. Ja ihan kun se ei suoraan, niin se on niin hankalaa. Mobilla voi olla omaakin säänsä. Raska, oikea käsi. Finaalissa Juha Tappio, Juha Salminen. Ja siirrytään pöytään 2 tässä keskelle lavaa. Ja tosiaan Juha vastaan. Finaaliin tulee Alto. Remmelä eri homma. Vai onko? On vaan eri homma. Löytyy se paketti tuossa remmellä. Se tuli
meni kyynärpää vähän yli, mutta... Aivan viimeinen pari. Laittee vähän jeesiin. Mä haluun kiittää heitä. Mä aloitin vuonna 97. Mä oon 19. Näinpäivässä 28 vuotta justiin. Näinpäivässä suunnitelmia. 2,5. On sairaalta ihmistä tässä mä haluan kiittää. Tietenkin töistä. No nyt on kyllä kireerä. Ei on. Mä tykkään kireestä. Mä huomaan. Kyllä. Tämmösiä ihmisiä, jotka on hirveän tunnissa. Mä vuosina edellä haluaisin luovuttaa nyt minun lääkvääntä hupparini saa. Joo. Ei oo mitään. Haluaisit oikealla. Edustin tämän päivän vielä visuaalisesti Vakkenmäellä 8-vuotiaan Jukka-Pekka Lukkarilla. Ja Lukkarilla on Prässi pitäisi tehdä. ei mulla ole mitään muuta vähän mistään alapakkiin. Jonkin sortin vuodet miehet kovaa. Huomareista tää ei ainakaan ole kiinni. On kyllä raiskattu täällä. On hyvä se eka matsi, kun Valeri pistänyt saa enemmän sen pommin. Pitäisikö teidän koittaa top-rollatakin? Ei. Se ei ollut poljosta kiinni. En mäkään semmosen. Okei. Se on miesten Stoppaamaan. Miehäkäs käsi tällä huukataan, tuo vasen toppaa. Siinä kävi sit sellainen homma, että mä sain sitä remmiä siinä just ennen sitä, se oli kyllä tosi hyvä, mä pääsen täydellinen lämpöön. Niin sit siinä puolella keski rannolta, jotenkin hävisi se remmi siitä. Mä ainakin päätin, että mä tein jotain silti. Mun olisi pitänyt paljon näin. Se toimi reeneesti. Niin olisi pitänyt sillä kuitenkin. Se on hyvä tästä remmi siinä. Mut sit se jotenkin... Se on tosi raju Auviselle se Valentin, niin se startti. Aika hyvin kapulassa leivotaankin se. Mä tiedän, mä sitä oikein reenattaa. Pöydällä pitää. Oltiin se puoli 5 aikaa tultiin aamulla ja tuhannan päivässä. Aivan vitostaa liikaa. Vittu, että on niinku koko päivän puhuttu. Onko Jere vääntänyt? Väänsikö Jere tässä? Käät liikkuu ennen kuin. Joo, siinä on se. Siinä tulee se kiristys aina. Se, että... Jaa, miten se noin kova on tuo? Lukku ja Niko Eero. Niin, se on ready. Veikkaan, ettei haasta ainakaan Janneja. Elikkä se on loppuun. Okei, joo. Niin. Joo, kun tää yhteen, kun joku sanoo välillä kuuluu vaan pelkkää koulu ja välillä joku erikoinen. Niin kuin tiedä, että milloin tulee. Tai jos sinne pitää tulla tosiaan veri.